terve kaikki tytöt ja naiset, neidit. Ja vähän vanhemmat, iäkkäämmätkin rouvat. Miehetkin menee. Joo. Mä oon 21, melkein 22-vuotias vantaalainen putkiäijä, automies. Ja mä vähän niinku etsin tässä naista. Ja mulle kelpaa aika kaikki lailla. Tietty jonkunnäköinen raja tähänkin hommaan on laitettava. Että se ei oo kovin korkea. Se nyt ei hirveän korkea ole, että lähes kaikki kelpaa kuitenkin ja mä suostun melkein mihin vaan. Että tässä alhaalla näkyy puhelinnumero, jonne voi laittaa sitten hakemusta tulemaan vaikka tekstiviestillä. Ja sitä kautta saa sitten mun mailiosoitteen, että sinne voi laittaa tuollaista kuvallista hakemustyyppistä settiä. Jos mulla on jotain toivomuksia, niin kuvalliset vastaukset huomioida. Joo, eli jos nyt aletaan siitä, että mä oon tällainen autoharrastaja ja rakentaja ja se on hyvin rankkaa, niin mä tarvitsen aika rankan muijan. Eli ehdot on ne, että kun minä olen tallilla, niin mielellään ollaan sitten siellä kotona ja tehdään ruoka valmiiksi. Ja jos sillä tallilla menee joka ilta silleen, että tullaan vaan nukkumaan ja syömään kotiin, niin sitä ei kitistä. Ja viikonloput menee sitten varmaan äijien kanssa reissussa dokaillessa tälleen ja näin, mutta että olisi suotavaa silleen, että kun mä tuun himaan sieltä dokausreissulta tai tallilta, niin ollaan silleen hereillä jossain kivassa pikkuja puvussa silleen, että vois vähän ehkä silleen niinku vähän rentoutuu rankan työpäivän jälkeen ja niin mielellään sitten jos hoidat tän laskupolitiikankin, että mulla jää rahat tähän bilettämiseen ja autoharrastukseen ihan täysin, että ja mulla silleen mitään sen kummempia vaatimuksia ole, että mä oon aika helppo kaveri, että mun tulee hyvin toimeen, kun mä en oo ikinä himassa. Mut jos on jotain kysymyksiä enemmän, ne tosissaan sinne mailiin tai tuohon puhelinnumeroon, niin Tai tähän nettiosoitteeseen. Tai tähän nettiosoitteeseen, niin tuossa on toi Tomi tai Hapa tai Teemu tai joku näistä niin sanotusti mun agenteista, tällaisista välittäjistä, niin voi hoitaa tää homma mun puolesta. Esimerkkinä eilinen ilta mä olin silleen niin kun tossa baarissa hengailin dokaamassa tälleen näin ja sit tulin siihen, niin Hapa sanoi, että tässä on sulle muija ja mukaan se lähti ja se oli siinä silleen, että homma pelaa silleen, että tiiätsä, tiimi toimii, tulee rakentavaa palautetta, se on hieno. Kansainvälisesti Nepalin hommat ja kaikki on jo. Niin ja sitten tää edellinen kaveri tästä tämä Tomppa, niin oltiin tuolla laivalla, niin mä en nyt ihan tarkkaan muista miten se nyt meni, mutta jostain tuli tällä vähän kansainvälisempi tapaus ja kyllähän sekin sitten vietiin niin sanotusti kotiin asti, että sai puhelinnumero ja kaikkea, mutta en oo paljon osoittanut.